Terve. Sinne on vaatellut kaikille. Mutta terve teille. Niin. Katsotaan tästä. Terve teille sinne ja tuolta. Tosiaan, niin terve teille sinne. Ja tuota. Telkkari. Kakkoselta, tässä tulee. Poltaan tilasto 4.1. tarinta 0.9.8 muistaakseni ja se on hyvä kohtaaminen muun muassa. Että kai rikokoita, kun pystyt perustamaan myös tänään, että on hyvin vajeja tulossa vielä. Kuulostaa hyvältä ja siellä lehtereillä on riittänyt hyvin kuhinaa. Aika monena päivänä jo loppuun nyt. Että en tiedä, onko tänään vielä ehti, jos haluaa tulla paikalle. Jos oikein katsoen seinältä, niin ainakin aamu on loppuun, mutta iltaan muutama lippu saattaa olla. Eli nyt jos tässä Pirkanmaan lähistöllä olette, niin kannattaa lähteä seuraamaan hopi vielä SM-uintia tämän viikon vaihteen. Kiitoksia Jari Varjonen. Ja katsotaan tuota, mitä sä tulee taivaan. Se kaikki ottaa tietenkään taivaan suuntiin. Rossinut. Kun päästetään selostajat vauhtiin, niin siellä on vauhdissa toimittajamme Petri Sjöblom. Missä niin kuin mennään? Tai ei ole, kun se on sijaintitaidofonto. Sitten on myös semmoinenkin. Sitten on myös semmoinenkin. Sitten on myös semmoinen erikseen toinen laitto. Sitten on tämä taidofonto. Tämä kertaa on taidofonto. Taivaan hyvin liikkuu, jos me näkee takaa, niin Okei. Kiitos, Natale. Tääkin hyvä, että on mä takia, että hänellä vielä on ennen. Se on oikeasti, katsokaa sitä itseä, koska se on niin hyvä arvo. Mut joo. Näin. Elikkä tuota noin, tässä kattaa kirjoittaa nekkiä tosta. Joo. Se voisin tänään kuvata teille tuon urkuvideona. Urkuvideona. Jos mä soitan teille. Mitä mä sit soitan, niin sen en vielä tiedä, mutta niin. Mutta näette sitten. Mitä tulee. Ja näin. Ja tuota, ja taidokkaasti saa soittaa, jos pianoakin saa soittaa, mutta enimmäksi, mutta soitan myöskin pianomaisia, että se on teatolla, mutta enimmäksi kyllä menee tuota orkopuolta, koska se on niin sisään kivan, iloisen fiiliksen molemmilla, ja sillä saa vielä ehkä enemmän iloisen fiiliksen, niin sillä saa jotenkin semmoisen tunteellisen sellaisen, että itkee ilosta, kuinka kauniista se on ja kuinka, että jos soittaa niin oikein vielä, niin että, koska se on semmoinen vähän vaikallinen. Että jos osaa soittaa sillä, sitä ja se itsellä on, niin että jes mä osasin soittaa.
tällaista. Mutta se on muutenkin semmoinen, että jos kerran soittaa niin ilosta, niin joo, kyllä se soittaa, mutta välttämättä. Mutta jos tourilla, niin aina tulee, että iloinen fiilis, vaikka kun on ollut, niin aina tulee iloinen fiilis, kun se teki rento. Tai se on niin kuin miestä virkistävä, ja se on niin kuin, siinä oikeasti on pienelläkin kauniisti soittu, jos kauniista, mutta siellä on jotenkin vielä semmoinen niin kuin urla, se on vielä semmoinen niin kuin hienompi ja juhlallisempi ja kauniimpi siellä, niin kuin, ja se on niin kuin enemmän koskettavaa kuin se, että pienellä soittaa, vaikka pienelläkin koskettaa, jos on oikein soitettu jollain. Niin mutta se on vielä enemmän koskettavaa, että se niin kuin pystyy oikeasti konkreettisesti tekemään iloiseksi ihmisen, kun se sitä kuuntelee. Ja jos konkreettisesti, niin sillä ei soita aina vasta yhtä tasoa, vaan soita hiljaisella duurilla tai vähän matalalla duurilla. Sitten on keskeisellä duuri, sitten on isompi duuri, sitten on iso duuri ja sitten on isoin duuri ja sitten on iso mahtipontinen isoin duuri. Ja sen takia se on jotenkin ihanaa. Siellä soittaa aina vaan sitä, se ottaa nopeasti tai ekstraisesti. Mutta ei se, niin kuin se duuri on aina se, että se on se mikä se on, eli se on se keskitaso. Eikä se koskaan mennä, mennä alas, keskitaso ylös ja niin edespäin. Tai ei se pääse edes ylös. Et se on niinku jotenkin vaan mä oon jahastunut sen. Mä siis pianokin tykkään sitä niin paljon, että tulee sitäkin soitettua pienon soundia, mutta enimmäksi minä urkuja voisin näyttää joku kerta teille. Tänään jos olisi ehkä saattu se kuvata, että oli semmoinen, että voisi kuvata. Tosiaan mä katsoin tässä ketosta Myllyrin ja tähteen, että tiedätkö vaan sellainenkin. Sitten voisi katsoa vähän, mitä täällä on uutisissa. No jos saatiin se auki. Tossa niin. Väärä. Mitäs nyt uudestaan? Se väärä sun pellossa. No niin, päästi oikein. Mut joo, tässä tuoreimmat. Täällä on, että sitä täälläkin. Onko täällä mitään,
Joo, tällaista täällä. Okei, eli näin. Okei. Eilen on Eurojackpotin täysosuma tärähti toistamiseen Suomeen tänä vuonna. Voittosumma 46,5 miljoonaa euroa. Suomessa on tullut toinen voitto tänä vuonna. Ja se on noin, jos voitto, joka tuli tänä tuli eilen, niin oli 46,5 miljoonaa euroa potti. Suomi on tullut toinen tämmöinen, että suomalaiset saa pelata Eurojackpottia ja lomatonnia aika. Eurojackpottia joku oma, mä en muista, mikä oma se oli, se se pelin nimi oli joku oma joku, mä en muista näistä, mut kuitenkin niin Eurojackpottia on sitä oma peliä, jos on pelata tosi hyvin, koska vähän väliä tulee, mutta se, että suomalaiset voitte sitten kun se on oikeasti aika, suomalaiset osaa sen hyvin ja näin. Ja Suomeen osui perjantai-iltana Eurojackpotin 46,5 miljoonan euron voitto. Se on tämän vuoden toinen ja kaikkiaan 12 Suomeen arvottu pääpottiveikkaus kertoo huomenna lauantaina kello 9, millä paikkakunnalla voittorvi pelattiin edellisen kerran täysosuma osoittui Suomeen huhtikuussa puolivälissä tuolloin kolmen tamperelaisen porukka voitti 27 miljoonaa euroa. On kyllä suomalaisilla taitoa, kun tälle pystyy näillä aikavälillä voittelee. Ja tämä on siis hommia, mutta joo. Ja hyvä vaan. Ja hyvä vaan, rahat helpot keski ja pääsee tekemään kaikenlaista. Sitten oliko se mitään muuta, olisi järkevää. Joo. Mut tosiaan niin tällaisia vielä katselen tuolla ehkä telkkaria tai jotain. Se olisi kuulla kerätä kuten teille pihalle. Ja sitten jos muuta mä teen, niin ja sitten vielä saattaisin mennä niinku vähän muutakin tekemään, mutta näissä vaikka tulee alakertaan kohta koneelle, mutta tästä mä alakertaan niin katsomaan vähän, että minkälaista löytyy. Tosiaan on jossain vaiheessa muuta maininkin. Oikeastaan tänään vielä sinne oli hyvä arvo. Kattokaa sitä oikeesti. Saatte nähdä ja oikeesti. Kattokaa sitä. Se on niin hyvä.
semmoinen, että sitä ennen katsoo, niin vaan katsoisi vähän, niin se jää koukkuun, koska se on niin hyvä nauttaa, että meillä aina katsoo sitä niinku itse. Totta, ymmärrän kyllä. Sitten keski se on oikein nauttaa. Se niinku hauskaa. Oikeastaan. Et niin. Mutta joo, mennäisikö tuon alakerta? Ai niin, toi telkka. Koska jos mä en jää tänne, niin te jäädä päälle telkkareen ja autikipuksi. Mä otetaan noin ja kottimme. Noin. Puhelinkin pitäisi ottaa. Ja tää johto sai koulutus. Mennään katsomaan. Näinkin. Näinkin. Otas tuolla. Kolmista olisiko se. Sitten vielä laitettu. Häh? On siellä varmuudessa. No, tästä. Ottava sitten. Lekki tehdä. Vesi. Hyvä. Sitä on tätä. Mut vaan näin vesi. Se on tuota.
Tomut on oikeesti hyvää. On muuten oikeesti hyvää. Tuossa vähän visvettä juonia. Sitten myös alakerkoneelle tuonne menee. Ja ihan päiväkoulun maideinkin. Joku päivä voin kuvata. Mitä kuvaksi tänään vai koska, mutta joskus vaan, niin sitten ehkä. Tää pihalle tulee siis tänään tämä video. Tai tulee pihalle maideinkin tänään, jos mä kuvaan sen tänään. Tarkoitan vaan, että täällä nyt suoraan pihalla ja tämän jälkeen kuvaan toisen videon saattelun maineen. Minä päivän sen julkaista tai minä päivän sen kuvaan, mä en tiedä, mutta jos kuvaan huomenna, niin sitten näet löytää ehkä. Ehkä. Tää ainakin tänään. Tota, vois olla kyllä. Se on helppo tehdä. Vähän osaan tässä. Mä en tiedä, miten sitä yhdistää. Ja vois ehkä. Ehkä mä kuitenkin sit just välittää. Ehkä saatan tehdä sen. Mut joo. Tämmöstä. Mä en kohta alakerran koneelle. Niin nähdään sitten. Mä oon nyt alakerran koneelle kohta. Niin nähdään. Niin tuota. Mä sitten toisen uuden videon parissa. Ja seuraavan videon parissa siis. Näin. Että ei sellaista. Moi, kiitos, moi. Mistä tykkäät. Näin. Mut, ensi videon parissa.